Sitten kun se lähtee. No niin, mä terotan tätä moottorisahan terää nyt. Eli joka käytön jälkeen pitäisi terottaa ja tällä viilaohjaimella se on tosi helppoa. Tää pitää laittaa oikeinpäin. Tää viilaohjaaja, tässä on kuva. Että kun tämä kuva on samoin päin, tässä moottorisahan kuvassa on samoin päin kuin tää moottorisaha tässä, niin sit se on oikein. Ja mä oon merkannut tähän tämmöisellä tussilla paikan, mistä mä aloitan. Ja sitten mä asetan tämän viilaohjaimen, jossa on sitten tossa on nuoli tonne suuntaan ja tässä on tää moottorisahan kuva, eli se on helppo laittaa oikeinpäin. Sitten vaan tästä lähdetään nuolen mukaan vaakasuorassa 1, 2, 3. Ja sittenhän nämä osat eristä on, niin pitää terottaa sitten tuolta toiselta puolelta. Sen mä tein jo. Mutta sitten joka toinen terä on tällainen toiseen suuntaan. Eli sitten vaan kääntää moottorisahan toisinpäin. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Näin kun tekee joka käytön jälkeen, niin siinä menee ehkä 3 minuuttia tai maksimi 5 minuuttia. Se on helppo tällä.